kiekon ohi. Vauhti oli kyllä Fatalla kova ja hyvä oli Luttisen syöttö. Nieminen laukoo maalin! Siinä on Ville Niemisen tämän kauden avausosuma ja kellot pysähtyvät aikaan 8.07. Onpa raju lämäri Ville Niemisen. Joukkueesta Chris Connolly, viime kaudella suoraan yliopistopelaaja, 19 maalia, yli 40 tehopistettä. Olli Palolla 2-0, Jan-Mikael Järvinen maalin syöttäjänä, 9.17 pelattuna, minuutti 10 sekuntia ensimmäisen Tappara-maalin jälkeen. Ja nyt on IFK:lla vaikea hetki. Nyt IFK:n pelaaminen on vähän samanlaista kuin lauantaina Raumalla. Kiekko päätyy, jotta pääsee vaihtamaan seuraavat miehet jälleen. Tabacek, Mäkinen palautus takaisin Tabacekille. Ja laukoo puolesta kentästä maalin. Slovakialaisille ensimmäinen maali tällä kaudella. Ja jos on IFK tahmealla jalalla liikenteessä, niin tämä nyt ei helpota yhtään sitä. Brad Thiessen imaisee laukauksen puolesta kentästä. Jan Tabacek, joka ei ole viime vuosina paljon maaleilla herkutellut, pistää kyllä näppärän laukauksen ja samalla tulee Atte Mäkiselle. DeSantis on pelannut ja uralla on myöskin yhden kauden aiemmin Euroopassa Tšekin liigassa, kun nyt ei saa Ore mitään kiinni. Nick Beilen on seuraava pelaaja, joka avaa maalitilinsä tälle kaudelle ja nyt ei tule maalivahdeltakaan minkäänlaista apua IFK:lle. Ottelu ratkeaa 4-0. Nick Beilen vihdoin viimein saa kirjautettua maalin tililleen. Tasavajalla neljällä. Käyttö Erkin Juntila ja koko ajan kiekolliseen yrittää IFK päästä kiinni ja näin sitä tilaa tulee. Ville Nieminen toinen maali samaan peliin. Tämä ei yllätä. Ensimmäinen ylivoimamaali tänään Tapparalle ja kyllä on todellista höntyilyä IFK:n alivoima. Nieminen. Niemiseltä epätarkka syöttö Forsberg. Saa tilaisuutensa, yrittää syöttöä ja kiekko ponnahtaa maaliin. Jos se Forsbergille merkataan, niin se on jo toinen maali IFK-paidassa. Ennen IFK-pestiä vajaat 90 ottelua Jypissä. Järvinen odottaa edessä kiekkoa. Palolla kuitenkin näyttää, että jalka riittää tulla itsekin. Ja sitten on aika tuttu asetelma. Juuri olin sanomassa, että nämä ovat etäisyydet, mistä Olli Palolla niitä maaleja tekee. Oikeasta laidasta itse alueelle sisään suoralla luistelun päätteeksi joko ranteella tai lämärillä. Ja Antti Ore imaisee kiekon sisään. Olli Palolla toinen maali. Harri Leinonen. Puustinen maalin eteen, siellä on blokki ja vihdoin viimein Janos Haari saa sen maalin tililleen. Kova on ollut yritys. Tappara teki vielä pari maalia siihen lisää. Ottelu päättyy, Tappara voittaa IFK lukemin 6-2. Kaksi maalia mieheen, Olli Palola, Ville Nieminen, 1+1 tehot, Jan Tabacek.